Terve kaikille. Tänään taas olemme Metkovicissa, Kroatiassa. Ja tässä on joki, parkki. Tänään minä myös lataan oma auton tässä. 29 senttiä 1 kilowatti, tyyppi 2 tässä on. Ja se on maksullinen parkkialue. Ja haluaisin vielä näitä teille tässä lähellä. Mä en tiedä mitä se on. Seiso. Sellainen asia. Ja tuossa on ase. Katsomme tämä ase. Se jotain rakentavat tai teevät remontti. Hyvä, että paljon penkiä tässä on. Näettekö? Se voi olla, kun oli sota Jugoslaviassa. Minä ajattelen, että se on tosta. Joo. Tehdakset siellä on silta ja vanha talo ja se on rikki. Joo. Tässä vielä yksi vene seisoo. Kaunis paikka. Joo. No. Nyt mä jo lopetan oma video. Se on lyhyt ja haluaisin vain näyttää se paikka, missä sijaitsee toi latauspiste autolle. Niin, joo. No hyvä, että tässä on. Se on vain yksi paikka Metkovicissa ja se on iso. No, sanon niin, että niin tässä on harvoin voi löytää latauspiste. Se on Etelä-Kroatia.